Time will catch you now. When the storm comes around, they won't keep their word. Talking by yourself or asking from the God if there's someone who can hear you now. Eli nyt olisi niin, semmonen yhden yöli reissu tiedossa. Mulla on semmonen pläni, että mä niin, ajan tohon kohtuu lähelle tommoselle Lohilammelle. Se on semmonen kuin Raudanjärvi, kun se oli vaan Raudanlampi, ettei muista kumpi se oli. No joka tapauksessa mä menen illaksi sinne ja nyö siihen leirin pystyyn. Eli toisena ajan auto siihen ja vietän siinä sitten illan. Teen vähän ruokaa trangiella ja siinä fiilistelen musaa ja tämmöisenä. Ja sitten mä otan niin aamulla koko laulun aikaan, niin nousin sitten ylös sieltä ja rupeen sitten kalastelemaan. Elikkä sinne pystyy ostamaan ainoastaan niin kuin oliko se 6 tunnin ja sitten vuorokausiluvan. En ole tarkkaan muista. Joka tapauksessa tarkoitus ostaa se 6 tunnin lupa sinne. Jota niin ruvetaan heti viskoon aamulla. Mä oon siellä yhden kerran käynyt. Silloin viereinen heppu sai sieltä kalan, jota niin pari kaveri on käynyt. Se on vähän haasteellinen paikka. Sillä on kyllä kalaa. Olen nähnytkin niitä kaloja siellä. Mutta niin ne on pikkusen granttyä. Sillä vissi on kohtalaisen kova kalastuspaine välillä. Mutta toi on nyt mun semmonen konsti lähtee yrittää, että on sillä ihan törkeä aikaisin aamulla. Ja nyt tosiaan on sunnuntai-ilta. Niin mä sitten uskon, että ei ole ketään muita siinä maanantai-aamuna heti, että tässä on vähän tämmönen vapaa hetki elämässä, niin pystyy vähän enemmän käyttämään aikaa harrastuksiin. Semmosta. Mountains.
of anything you have designed. And no greed, no money, and no more crimes. Fly, fly away. Fly, fly away. Fly, fly away. Fly, fly away. Free as a bird, without a hurt. Touching the sky, never mind what you say. I fly anywhere I want. I'm flying for you. I'm flying for you. Flying for you. Näin. Olemme saapuneet mestoille. Tämmösen hankinnan teen. Oi vitsi, kun näyttää mukavalta. Hehehe. Mä saa vielä sitten vähän kunnolla valot ihan vielä tuolla tavalla. Unirytmi on vähän semmoinen, että en kyllä mä oon menossa nukkumaan varmaan ennen puolta yötä, niin kerkis tulee, että mäpäs kaivan kumpparit tuosta, niin lähetettiin vähän puita. Jonkun verran löysin tuommoista kaatunutta ja katkottua puuta. Mä en tiedä mitä täällä on möyritty, tässä on joku tommonen energiapuu kasaa tuossa vieressä. En ottanut siitä kasasta. Periaatteessa olisi varmaan voinutkin ottaa, mutta tuosta toista puolta ojaa niin löytyi kans tämmöstä katkottua puuta ja vähän tämmöisiä kaatenteleja. Ihan pirun märkää tää kyllä, mutta mulla tossa on kyllä on toho mukana, niin mä luulen, että mä sillä saan kyllä nää sytty, että kunnon tulee, kun saa niin kuin aikaiseksi, niin saa siihen lämpöä vähän päälle, niin kyllä sitten märkä puutu palaa. Jos joku miettii tätä paikkaa, mihin mä teen tulet, niin myönnettäköön. Ei ehkä ole se kaikkein niinku laillisin paikka, mutta tää on märkä tämmönen soranen parkkipaikka ja se on puolitoista viikkoa stannut vettä, niin ei oo mitään vaaraa kyllä, mutta sen kyllä tiedossa, että periaatteessa näin ei saisi tehdä, että pitäisi olla virallinen tulipaikka, mutta jos sitä ei vankilaan joutuu, niin sit sinne joutuu. En usko, että tää nyt ketään tästä haittaa. Täällä on kyllä sen näköisiä paikkoja, tää on tehty kyllä aika usein tulia. Niin se menee, että jos joku toimii väärin, niin sitten saa itsekin toimia sinne väärin, jos kun on aikaisemmin tehnyt. Niin. En menetä yöunia tässä tempusta. Näinhän ne saa syttymään. Nimittäin aivan märkiä nää puut ihan tää keskeltäkin. Kyllä tossa kun vähän aikaa sinne lämpöä työntää ja antaa sen tuossa olla, kyllähän ne syttyy. Kyllä jos ihan rehellisiä olla, niin en oo saanut kyllä ilman tuon tohoa syttymään tuolla tavalla. No en tiedä, totta kai jollakin kun olis vetänyt ihan pikkutikuuksi ja yrittänyt jotenkin kaivaa tuon kuivan keskusta esiin. Ehkä nyt olisi saanut, mutta en olisi kyllä jaksanut. Ei olisi yrittänyt maltaa. Show the way to the place.
laiskaantuu. Kyllä se hitaasti palaa, mutta en ehkä kehtä nyt heittää tommoista. Tässä vaiheessa heittää paljon pikkutikkoja. Jos saa kunnon lämmöt tuohon noin, niin sit heitetään tommosen ison sinne, niin se... Mä kyllä ihan saakelin märkiä. Pistetään tonne kuivumaan reunalle vaikka. No mihin mä sen kahvan laitan? Tuossa. Katsotaan soki. Kun kaukaa viisas, niin keitin tohon vettä. Laitan nuo tuonne. Ei junta kiinni sitten. Ai ai. Ihan kaikuhierosti. Kyllä, on se vaan hyvä. Tosi yksinkertaista. Mä en tiedä, miten tää maistuu näin hyvälle aina. Mä en koskaan tee tätä ruokaa kotona. Siis tätä riisinudelia ja kanaa. Tää on ollut ainakin semmonen trangia ruoka itselle. Pikkusen tihuttaa vettä, mutta eipä tuon tarvitse. Ja nyt kyllä toi tölkkireissailu kesäaikana pikkusen vähemmälle mitä ehkä odotin. On ollut niin paljon muita reissuja. Kalareissuja sun muuta. Norjassa tullut tänä vuonna käytyy itse asiassa 3 viikon reissua. Eka oli tuo keväällä, missä onkin nuo videot tehty ja sitten on pari semmoista niinku kalareissua Finnmarkkiin. Mä niistä sen toisen reissun kuvasin kyllä, mutta se on, en osaa vielä sanoa, että tuleeko sitä mitään videoa. Niin vähän semmonen harjoittelutyyppinen. Koska tää niin... Vaikka mä oon paljon sen Lapissa ollut, mutta se on se kameran kanssa jumppaminen. Aika monen vaiva tommosella vaelluksella. Vaikka tuo GoPro on kevyt, niin sitten varaakut ja vähän virtapankkia lisää ja kaikkea. Ja, niin ja se omallinen vaiva siinä oli, että mä en osaa vielä sanoa. Mä oon sitä jonkun verran editannut sitä videoa, mutta... En mä oikein tiedä, julkaisenko sitä. Mutta joskus, varmaan ensi kerran sitten tein kyllä ainakin julkaisen jonkun tommosen kalareissun. Mutta kun tossa itse yksi roadtrippi käytti, semmonen pidentty viikonloppu, niin parin kaverin kanssa. Oli vähän semmonen, mistä ei ehkä ei ollut ihan hyvä. ei olisi ollut fiksuakaan tehdä mitään videoa, että oli vähän semmonen rymyreissu. Oli minä siinä telttasauna mukana ja nukuttiin autossa ja oli kyllä mukava. Suosittelen kyllä tuommoista Sandels-merkkistä kaljaa. Kannattaa maista. Löytyy aika monesta kaupasta. Sänky ruveta taittelemaan.
kävin tuohon diesel-lämmittimen tankkiin vielä laittamassa ja vajaa 10 litraa polttoöljyä. Täällä on nyt jo aika lämmin. Tätä ei kyllä tarvi todellakaan sitä. Rupeen kömpit tuonne makuupussiin ja vähän sinne varmaan täplään kännykkä ja rupeaa sitten nukkumaan. Kyllä on tossa nyt. Arttia vaille yksin. Kyllähän se rupeaa olemaan jo nukkumaan aika. Tää pistää kello soimaan varmaan siinä. Kattoo nyt, pistäisikö se 5-6 maissa soimaan, niin olisi sitten hyvissä ajoin tulla järvellä heti heittämässä. Tää vaan luvat siinä aamulla sitten ostaa. Siivota tuo nuotio tuosta pois. Semmos. Ei muuta kuin hyvää yötä ja huomiseen. Huomenta. Kun sanoo suoraan, että pikkusen tässä nukui pommi. Ei ollut tää niin. Tai oli tarkoitus aikaisemmin nousta, mutta olin tota niin. On sen verran aamuninen ja mukavuuden halunen, niin en saakeli saanut itteni ylös aikaisemmin. Kello nyt on 9. Mennyt oikein untasena jostain syystä. Niin. Mutta ei tässä mitään. Koko päivä on aikaa mulla, niin varmaan on niin suurta merkitystä. Näköjään tuohon joku auto pamahti paikalle jo aamulla, että on joku siellä on jo järvellä kalassa, mutta kyllähän sinne mahtuu. Ei ole siitä. Ei anta sen pilata päivää. Mutta joo, niin mitä mä tässä pistän vaatteet päälle ja syö yhden roiskeläpäin. Lähden tuohon sitten viskelemään. No niin. Olisikohan se maagisen ensimmäisen heiton kala. Se on. Tosiaan tässähän on sillä lailla, että mä tostin ton 6 tunnin luvan. Ja se tarkoittaa, että jos mä yhden kalan saan, niin sitten ei saa kalastaa enempää, eli mä ostan toista lupaa. Joten tää lupa kattaa yhden kalan, mutta en mä tarvikaan kuin yhden kirjolohen. Niin se on jo hyvä. Katsotaan tässä eilen nimittäin, mä näin sen yhden kalan tuossa ihan rannassa. Katsotaan miten käy. Sillä on ristiriitainen fiilis, mä tän heti kärkeen sen kalan, niin sit se loppuu se kalastaminen siihen. Nyt mä lähden kotiin. Tuolla muuten pintokalaa keskellä. Mutta en mun kyllä harmita, vaikka mä sen tähän kärkeen heti sais. Mä lähden kotiin ja lyön sen fileeksi. Tässä on ihan järjettömän syvät nuo rannat. Nää on ihan tommoset äkkisyvät. Niin ne kalat voi tuossa ihan aivan tuossa rannassa jalkojen juuressa. Tää yrittää heittää nuo rannat sillä, että kävele sen kalan päälle. Tässä nyt on muutaman kerran pintanut kalaa tuolla kohdalla. Niin meillä on tässä nyt hetki. Tää on just tätä tässä. Mä oon tässä yhden kerran käynyt tässä järvellä, että haluan antaa samaa, että kaloja näkyy ja sillä tavalla, mutta ei ne saakeli mennä ottaa mihinkään. En tiedä, onko ne nähnyt kaikki uistimet, onko ne niin fiksejä, vaikka ne on niin paljon ravintoa tässä sitten. Tää on vähän tapauskohtaisia nuo mittasäädökset. Hitto, hyppäs oikein ilman kalaa tuolla. Ei sääkeli. On kyllä just tämmöistä kiusittelua tää homma. Kalapinto näkyy oikein, kun käy niinku ihan kokonaan pinnassa. Ja siihen kohtaan, kun heittää, niin ui, kato, siellä näkyy. Sääkeli. Upeen näköistä. En tiedä, näkyykö kameralla noin kauas. Saattaisi vaikka näkyä. Erilaista hommaa kuin mä olin just. Oltiin poikien kanssa Norjassa. Finnmarkissa vähän tänne tunturikalassa. Siellä käytiin taimenta ja raatua. Eli yksi semmoinen kohta. Samalta seisomalta. 8 semmoista ihan hyvää
tuonko kohdassa tunturi taimenta. 8 ihan samasta kohdasta. Joo, sieltä otti. Hyvät tappelut. Ai ai. Olisiko vähän isompi ehkä? Ei oo, pirun voimakas vaan tää kaveri. Taimen se on. On se vähän isompi, joo, pikkusen isompi. On hyvä. Elää vaan karkka. Saanko tosta? Saa. Yes! Ai hittolainen. 4 kalaa. Oot tässä varmaan joku 20 minuuttia maksimissa. Ei vitsi, vaan kokoosta vielä tämmöstä. Ihan törkeä hyvää ruokakalaa. Siis nää kirkalaiset vittuilee. Tossa niinku, voin ottaa 2 metrin päässä rannasta, ihan tossa vieressä, niin kävi oikein kunnolla mulaseen. Mulla oli uistin siinä ihan vieressä. Ei ota. Ei ota. No ei sieltä kuin heittää. Kyllä ne jossain vaiheessa saattaa ottaa. Pitää vaan kokeilla kaikkia eri uistimia. En tiedä. Tuolle ainakin tuo yksi ukko viskoo perhoa, että en tunnu perhonkaan näköjään kyllä ottava. Viimeksi täällä oli, niin yksi ukko kävi kanssa järven kiertä perhovehketten kanssa ja ei silläkään ihan mihinkään ottanut. Joo, eiköhän se ollut siinä. Lupaa aika tuossa vielä kyllä olisi jäljellä varmaan joku 1,5 tuntia, mutta loppu kyllä motivaatio, kun ei noin saakeli kyllä ota. Ihan naama eteen heittää, niin ei reagoi millään tavalla. Touching the sky, never mind what you say, I fly anywhere.